No niin, tänään meillä on Urhon valmennusta tällä paikalla. On uusi ja vähän vanhempiakin naamoja mestoilla, mutta päävalmentaja Tuomo Yläinen. Ei nyt muistella viime vuotta, katsotaan tulevaisuuteen. Kovia tavoitteita on naulattu ihan tuolla maakunnan medioissa. Miltäs ne kuulostaa ja millä eväillä tulevaan kauteen? No kuulostaa nyt siltä ihan normaalilta jatkumolta siihen, että mitä tuossa nyt vaikka ei peräpeiliin pitänyt katsoa, niin kuitenkin, että 2 finaalipaikkaa ja selkeästi niin kuin joukkueella olisi kyky tavoitella sitä nousua, että ei se sinänsä nyt mikään tekemätön paikka pitäisi olla, että ne, mitkä seuralinjannut tavoitteet, niin kyllä ensi vuoden joukkueella varmasti pystytään niin kuin tavoittelemaan niitä tavoitteita ihan täysin ja vankka usko siihen, että se nyt 3. kerta toden sanoo. Niin, vaikka ei pitänyt vanhoja muistella, mutta mikä siinä on se, mitä pitää niin kuin parantaa ja mikä tulee muuttumaan, että tavoite saavutetaan? No kyllä me sitä urheilullisuutta, että se varmasti on se meidän valtti ollut tuossa aikaisemmatkin kaudet ja sitä tullaan vähän nostamaan ja vaalimaan enemmän sitten tuossa harjoittelussa ja toivottavasti saadaan, että olisi tarkoituskin saada sitä sitten pelissä näkymään enemmän, että se luisteluvoimaisuus ja tämmöinen sitten sillä pelissä olisi pinnalla, joka sitten auttaisi ottaa sen viimeisen stepin kohti niitä kirkkaampia valoja. Kyllä on se vähän näkynyt tässä jo toukokuussa on reenattu. Miltä se on nyt näyttänyt? Periaatteessa uudella joukkueella, mutta kuitenkin. No työmoraalihan joukkueella on ollut kova, mikä on ollut tässä nämä 2 aikaisempaakin vuotta ja vähän uusia ukkoja siinä tuo ja tullut ja varmaan joku se kilpailu tavallaan sitä pelipaikasta ja tästä niin ajaa siihen, että ei sinänsä nyt iso ero aikaisempaa, että hyvä työmoraali on ollut aikaisemminkin, että ei nyt. Mutta kiva nähdä, että se tässä toukokuussakin on se niin sanotusti liekkilepatta. Kyllä. Ja uutta vahvistusta valmennustiimiin. Ymmärsin näin, että Tapperi on teikälästäkin ehtinyt valmentaa. Että on pitkän linja miehestä on kysymys. No joo, se on tuolla, taitaa mennä vuosituhannen loppupuolelle, että ei olla edes 2000-luvulla, kun on Diskoksen A-junioreissa pelasin, niin Jari siellä pari kautta oli valmentajana, että siitä on sinänsä, että sieltä on kyllä hyviä muistojakin sitten, että satuttiin pärjäämäänkin ihan kivasti silloin, mutta sieltä asti on niin kuin tavallaan tunnettu ja enemmän ja vähemmän oltu tekemisissä muutaman kerran valmennuspuolellakin, mutta ajatuksia vaihdettu ja oltu yhteyksissä aika pitkään. No annetaan Tapi itse kertoa, että mikä miehen tänne toi? No sanotaan synkät talvi-illat kotona, niin rupesi tuossa pikkuhiljaa lyömään tuonne ajatusta, että voisi vielä vaikka intoutua valmennushommista ja no nythän siinä sitten aika nopeastikin kävi tämä Urhon mukaan tulo ja mikä oli sitten oikeastaan hieno asia, että yli pyyti, että sanotaanko, että kysyntä ja tarjonta kohtasi nyt tässä aika hyvin. Että. Niin, 2 vuotta on Suomen mestaruudesta DG:n kanssa, eikö niin? Kyllä. Joo. Tuo pari kertaa tuolla lehterillä kuitenkin näkyy, että ainakin kakkosivarjo on tullut tarkkailtua, onko? No, jonkun peli aina talvella käyty katsoa Urho-legenda rintamaa Jaskan kanssa. Ja niin, niitä on mukava seurata ja onhan tällä hetkellä tullut seurattua muutenkin, että aika paljon kaikkia sarjoja TV-välitykselle ja sitten tuolla Jyväskylän hallissakin on tullut käytyä jonkun kerran. Joo. Mikä on se juttu, mitä tuot nyt mukana tuonne koppiin? Mikä on niin kuin pitkältä uralta nyt ne hommat, mitä Urho nyt tuo? Varmaan se kokemus, vähän silmää, pelutusta ja pääsääntöisesti varmaan tuohon pakkien pelaamiseen, että saadaan peliä nopeammaksi. Ja niin yllille lyömään painetta tietenkin. No se on. Mutta eiköhän tämä tässä hyvällä rytmillä me on se ainakin ennen mennyt. Näin uskotaan. Ja tervetuloa oikein paljon Urho-perheeseen. Ja heitetään tuonne Myllysen Otolle maalivahtikoutausta. Meillä nyt tässä tehnyt, onko tämä nyt 2. vai 3? Kun menee vuodet niin. No niin, ne menee sekaisin itselläkin. Sitten 3. lähtee, joo, kyllä.
Mitäs vähän urheilusta vaatimustasosta puhuttu, niin mitä se tarkoittaa tuolla maalivahtien kanssa touhutessa? Tuleeko sinne jotain uusia? Joo, laitetaan se legendaarinen napsu lisää, eli otetaan maalivahti kautta maalintekojäät mukaan ja sitten varmaan myös kun oheisia lisätään, niin myös siinä otetaan huomioon enemmän. Niin vähän niin kuin aletaan reenaamaan. No vähän niin kuin ruvetaan reenaamaan, kyllä. No miltä se on nyt muuten maistunut Urhon toiminta? Minkälaisena näet? Miksi haluat olla mukaan? No mä oon aina sanonut siitä, että se yhteisöllisyys on se juttu. Se, että on mukavaa ja hauskaa ja silti tehdään duunia hyvin. Se on se, minkä takia itse on tykännyt olla täällä. Mutta samaa sitten vielä Ylli ja Tappi, että on meillä 1 vuosi yhteistäkin historiaa jossain vaiheessa, että nyt on ihan hauska lähteä sitten seuraavaan kauteen 3. Hyvä. Eiköhän me kuulla näistä miehistä lisää. Tuossa reenataan nyt vielä pari kertaa, mutta sitten elokuussa ruvetaan iskeä oikein kunnolla. Elokuussa sitten. Kiitos. Kiitos.